Moi! Nyt mä ajattelin, että kun mä teen tämän mun toisen vlogin, että mä voisin tehdä tän piirustusvlogin. Ja nyt mä ajattelin, että mä piirtäisin teille vaikka tytön, ja mä saan piirtää tytön parhaiten. Joten mennään piirtämään. Noin, nyt mä oon tähän tytön ja mä käytän siis lyijyketäytekynää. Ja tää on Vision. Tää yhdessä. Ja mun lyijyt, ja mä käytän, ne on myös Vision. Käytössä paljon Vision tuotteita täällä näitä. Mutta mä käytän myös jossain tämmöisiä HB normaalilyijykyniä. Mulla on siis 2 tässä vaiheessa. Joten miksikäs nyt ei sitä aloittaisi. Ja mulla on tässä sellainen A4 paperi. Ja nyt sitten aloitetaan piirtään. Eli mä aika usein alkan piirtää sen hiuksissa sellainen. Yleensä aika yksi lähteen yhden tyyppisen tytön aika usein. Ja mulla on siis kumi tässä kynän päässä. Ja sitten mulla on myös kumit näissä. Ja mä käytän näitä kumeja näissä. Jos menee sitten vähän väärin. Mutta mä piirrän aika usein tällateet. Aika pöyhäisiä hiukset ja tällateet. Ja nyt mä kerron lopussa, ketä mä tässä koitin piirtää. Mutta mä tiedän, että tästä ei tule sen tyypin näköistä. Nyt mä koitin tähän piirtää. Sillä aika mun kuvis numero on 8, niin sitä koitat sitä, että mikä on hyvä piirtää. Mä toivon, että tästä nyt ei tule sitten paljon tällaista, että ne on vähän tällaista hyvä piirtää, vaikka teidän, että mä oon surkea piirtää. Ja mulla sitten tulisi tulla kehun, paitsi jos oikeesti mä oon teidän hyvä piirtää. Niin sitten mun toki tulla kehun, mutta ei siellä semmoista niinku turhaa. Ja mä siis en väritä tätä kuvaa. Ja tässä meni sitten mulle yli puoli tuntia. Mulla on tässä vaan muistia. Tässä mun kuvalla maksimissaan vaan 29 minuuttia. Tää on niinku maksimissaan 29 minuuttia video. Ja näin. Ja mulla on tässä nyt tää vaiheeseen, että nämä hiukset tulee täältä. Ja nämä hiukset vähän kaatuu tänne päin. Näin sillain. Että nämä hiukset on vähän niinku rumat. Ja tällaiset. Itse mä aika usein tällaiset. Ja jos mä linkki tossa. Sillain. En mä osaa tehdä sitä. Noin tulee. Tää on vähän jännän näköinen, mutta ei sen haittaa. Ja mulla on kavaus piirtää näin. Ja sitten tää toinen puoli, tälläkin tulisi vähän muokkaa ja tiivistä ja kylvästi näköinen. Sanon nyt mahdollisimmat näköt samannäköiset, että tää ei muuttuisi kauheasti erilaiselta. Tää on niinku pidempi. Tai sellainen. Jos ihmettelee, että miksi ei tuolla tää. Ja tää on paljon pidemmät. Sittenhän tää toi sama juttu, mutta toisi loppuun toi lenkki tai toi.
Mä siis... Tai no, aika harvoin kuvaan mä piirrän, mutta tää on mun eka niin video, jonka mä kuvaan. Aika vaikea piirtää yhdellä kädellä. Semmoinen tai just niinku se tietty kamerasta tai tässä vaiheessa. Ja noin etuhiukset tuohon. Tolleen. Sitten me piirretään kohdasta tai sellainen. Nyt naama. Niin tulee oikein miten naamaa. Noin. Pidetään. Se kyllä. Yes. Mennään sitten vielä onnistuu. No toi on hyvä. Sitten pidetään suu. Mun suu on aika usein sellainen tyhmän näköinen. Tällainen. On siis ihan, mä tiedän. Sitten mä pidän tapaisella. Ne korvat. Näkyvislai. Tolleen. Mä tein tällä aika korviksi tänne. Napit. Tolleen. Eteen. Noin, on se nyt valmiiksi. Ja tää nyt näytä yhtään siltä. Teistä näyttää ei.
multa. Ei yhtään näytä. Ei yhtään. Ja gumma on niinku sillä tälleen. Niin. Se on surkea zoomi. Aivan. Melkein. Tässä oli tämän viikon video. Näin. Tämän päivän video. Ei muistakaa sitten laittaa tänne alas videoita. Ja se olisi sitten toteuttaa. Moikka!